Joo, mä joudun tätä aihetta miettiä aika pitkään, muuten sentään mitään varttiin. Te tulitte kattoo Roope Salmenen ja koiria, tuskin hetken meitä kattoo Linkin Parkkiin. Niin se vaan menee, kun mä kuulin sen jutun, niin mä olin ihan murtunut. Jep, se oli ihan super surullista, mut täytyy sanoa vaan, että mut elämä menee eteenpäin. Ja mä tiedän, että Chesterkin sanois näin, jep, että jos sais näin, niin tää ei oo mitään testiä. Muusikot ei arvosta hiljaisia hetkiä. Ja sen takia mä en voi pyytää Tikkurilla teiltä mitään muuta, vaan pidetään Linkin Parkille paljon ääntä. Kun mä sanon hep, niin jengi huutaa hep. Sieltä tuli shoutouti Chesterille. Ottakaa, rest in peace. Otetaan seuraava aihe. Se on adventure. Joo. Seikkailut. Okei, okay. Jos et tiedä, mitä se tarkoittaa. Joo, mä tiedän, kyllä. Sä tiedät, että sä oot ehkä englantia. Okei, okay, hyvä. Joo. Jooni on, oot sä harkinnut tuhkaa ja uriin? Mä tiedän, tiestä mä kirjoitin englannista laudaa turiin. Oh. Joo. Ja sä voit nyt tosissaan ottaa. Mä tiedän kyllä, mitä adventure tarkoittaa. Oh. Kuumaa. Mä toivon, että vaikka seka kerta, kun te näette, niin parhaat viiskeen myöskin jokaiseen festarikuumaan.